Kalajoki on hiekkasärkistään tunnettu 12 000 asukkaan dynaaminen merenrantakaupunki. Kalajoen ammattiopistossa on annettu ammatillista opetusta jo yli 70 vuotta. Toimimme täysin uudistetuissa opetustiloissa nykyaikaisilla koneilla, laitteilla ja välineillä. Opiskelijamme ovat sijoittuneet opiskelun jälkeen erittäin hyvin työelämään tai jatko-opintoihin. Kaikilla Arteman opintolinjoilla opiskelevilla on mahdollisuus osallistua yhteistyössä Kalajoen lukion kanssa järjestettäviin liikunnan valmennusryhmiin. Ammattivalmentajien ajanmukaisissa harjoituspaikoissa vetämien ryhmien tarkoitus on antaa aktiivisille urheilijoille mahdollisuus kehittää lajiosaamistaan ja harjoitella mahdollisimman täysipainoisesti opiskelun ohella. Tarjolla ovat jääkiekon, lentopallon, salibändin, yleisurheilun ja hiihdon sekä tanssin valmennusryhmät. Matkailun koulutusohjelmassa voi valita 2 suuntautumisvaihtoehdosta joko virkailijan tai matkailun ohjelmapalvelun tuottajan opinnot. Matkailuvirkailijan työpaikkoja ovat matkatoimistot, matkailuinfot, matkailukeskukset, liikenneyhtiöt sekä hotellien vastaanotot. Kaikissa näissä ollaan asiakaspalvelutehtävissä. Matkailun ohjelmapalvelujen tuottaja tekee töitä lähinnä matkailukeskuksissa tai matkailun ohjelmapalveluyrityksissä, mutta myös hotellien vastaanotoissa. Matkailu on kansainvälistä, joten kielten opiskelu on tärkeää. Matkailun ohjelmapalvelujen tuottajaksi opiskeleva perehtyy asiakkaan opastamiseen ja ohjaamiseen, johon sisältyy luonto, liikunta ja kulttuuri. Esimerkkejä näistä ovat moottorikelkkailu tai lumikenkäily. Matkailuvirkailijat perehtyvät matkatoimisto- ja hotellitoimintaan sekä lento-, juna- ja laivaliikenteeseen. Opinnoissa harjoitellaan erilaisten sähköisten varausjärjestelmien käyttöä, kuten oikeilla työpaikoilla. Molemmilla linjoilla tehdään tutustumiskäyntejä alan yrityksiin, joita Kalajoelta sekä lähikunnista löytyy lukuisia. Kesällä matkailun opiskelijat pyörittävät hostel-retkeilijää, ja kun matkakassa on saatu tarpeeksi, lähdetäänkin ulkomaille. Vaatetusala sopii luovalle, idearikkaalle, hyvän värisilmän, sommittelukyvyn ja muototajun omaavalle vaatteiden suunnittelusta ja valmistuksesta kiinnostuneelle nuorelle tai aikuiselle. Pidät vaatteiden suunnittelusta, erilaisten materiaalien kokeilusta ja yhdistämisestä erilaisissa asuissa. Tunnet värit, muodot ja tyylit vaatteen ominaisuuksina. Tunnet erilaisia vartalotyyppejä ja tyylipersoonallisuuksia. Tiedät, että taitavalla tekijällä on hyppysissään koko kokonaisuus suunnittelusta valmiiseen tuotteeseen. Näitä opiskelemme viihtyisessä ympäristössä, oppilaitoksessamme, työssäoppimispaikoilla tai ulkomaisissa vaihto-oppilaitoksissamme. Vaatetusalan artesaanina sinulle tarjoutuu mahdollisuus työskennellä kaupan ja valmistuksen työtehtävissä, kuten vaatemyyjänä tai studiovaatteiden valmistajana. Voit toimia työntekijänä tai yrittäjänä moderneissa vaatealan yrityskonsepteissa tai harjoittaa yrittäjyyttä verkossa. Voit jatkaa opintojasi korkea-asteella ammattikorkeakoulussa tai yliopistossa. Sinulta löytyy sekä sisäistä että ulkoista yrittäjyyttä. Olet myös tietoinen siitä, että suomalainen vaatetusala elää vahvaa nousutrendiä ja haluat olla siinä mukana. Puusepän ala on perinteikäs, monipuolisia työtehtäviä tarjoava ala, joka käyttää pääraaka-aineenaan uusiutuvaa luonnonvaraamme kotimaista puuta. Puusepän ammattitaito perustuu materiaalien sekä rakenteiden tuntemukseen, suunnitelmallisuuteen, koneiden ja laitteiden käyttötaitoon sekä vastuulliseen asenteeseen työtä kohtaan toimien itsenäisesti tai ryhmässä. Puualan yleisimpiä tuotteita ovat erilaiset kalusteet, portaat, huonekalut ja koristeesineet. Puuala tarjoaa monipuolisia työtehtäviä perinteisistä käsityötaitoa vaativista tehtävistä tietokoneavusteiseen suunnitteluun, ohjelmointiin sekä työstöön. Jatko-opintojen myötä alalla voi kouluttautua esimerkiksi insinööriksi, suunnittelijaksi tai muotoilijaksi. Kalajoen ammattiopistossa voit opiskella myös metallialaa. Perustutkinnon jälkeen työelämässä ammattisi voi olla hitsaaja, levyseppä, koneistaja, asentaja, käsityöläinen tai vaikkapa yrittäjä.
Jos lähdet perustutkinnon jälkeen vielä opiskelemaan, ammattisi voi olla kone- ja metallitekniikkaan erikoistunut insinööri, suunnittelija tai muotoilija. Sinusta voi tulla myös opettaja. Ennen metallialan työntekijältä vaadittiin erikoistumista johonkin tiettyyn tehtävään. Nykyään alalla puhutaan yhdistelmäammateista ja moniosaajista. Työntekijältä odotetaan osaamista ja työtehtävät muodostuvat usein laajoista kokonaisuuksista lisäten vastuuta ja itsenäisyyttä. Tämä luonnollisesti lisää ammattiylpeyttä. Vastuun kasvaminen näkyy myös palkoissa. Metalliteollisuus on myös kansainvälinen ala. Monissa alan tehtävissä tarvitaan nykyään kielitaitoa. Yleisimmin käytetty vieraskieli on englanti. Metalliala on haastava ja jatkokoulutusmahdollisuudet ovat hyvät. Työllisyysnäkymät ovat valoisat ja ala tarjoaa myös sinulle runsaasti mielenkiintoisia työtehtäviä. Rakennuksia tarvitaan ihmisen perustarpeita vapaa-aikaa, tuotantoa ja liiketoimintaa varten sekä julkisiin käyttötarkoituksiin. Rakennusosia valmistetaan paljon tehtaissa, mutta kuitenkin varsinainen rakentaminen, rakennusten korjaaminen ja kunnossapito tapahtuu aina kohteessa. Terveellisten, taloudellisten ja kestävien rakennusten rakentaminen edellyttää tekijältä alan normien ja määräysten tuntemista, rakenteiden toiminnan ymmärtämistä sekä sopivien materiaalien ja työtapojen valitsemista. Ammatillisen tiedon lisäksi merkittävänä osana koulutukseen kuuluu kädentaitojen, turvallisten koneiden ja laitteiden käyttötapojen ja varsinaisten rakennustyövaiheiden oppiminen oppilaitoksen harjoitustyömailla ja työssä oppimispaikoilla, uudis- ja korjausrakennuskohteissa. Sisustusrakentajan opinnoissa perehdytään rakennusten sisustamiseen. Keskeisiä opittavia asioita ovat puusisustusmateriaalina, tapetointi, maalaus- ja laatoitustyöt pohjatöineen, ovien ja ikkunoiden asennus sekä listoitustyöt. Harjoitustyöt tehdään projektityöskentelynä pienryhmissä todellisiin rakennuskohteisiin lähialueelle. Koulutuksen monipuolinen sisältö, kuten sisustussuunnittelun perusperiaatteiden ja merkityksen ymmärtäminen, materiaalien tuntemus, materiaalien oikea käyttö ja sisustuksen valmistaminen antavat hyvän pohjan sisustusrakentajan ammattiin. Ylioppilastutkinnon suorittaminen antaa erinomaiset edellytykset jatko-opintoihin, ammattikorkeakouluihin ja yliopistoihin, esimerkiksi arkkitehti, sisustussuunnittelija tai rakennusinsinöörikoulutukseen. Tervetuloa opiskelemaan Kalajoen ammattiopistoon!